tätä läppäriesittelyä on toivottu. Tässä mulla on tämä läppäri, niin tässä on 8 gigaa muistia, special ID-näyttö ja näppäimistä ihan perus sitten on integroitu hiiri. Tässä ei tarvi mitään niin kuin, erikseen USB, tässä on integroitu. Mä oon tätä nykyajan systeemiä, integroijia hiiret näin. Ja Smart Edge tosiaan on tämä merkki. Tästä pystytään sitten kaikki toimintoja. Matematiikki. Sitten musiikki niinku musiikkia. Tämmönen. Tämä on ihan hyvää. Hyvä on ollut tyytyväinen kyllä ja näppäimistä on sopiva just tämmönen sopivan kokoinen, että suunnilleen tommonen kään kokoinen. Tällaista on mäntykua ja katso sitten. Tuskin nyt heti tarvii päivittää. Näin hyvä läppäri nyt on.